hyvät näkymät. Patologinen ympäristö laskeutunut mun tasolle. Ja mä oon sen, kun kaikki vihdoin samastuu näihin maisemiin. Infrapuna Jeesus lähetti meille pullopostiin vodkapullos via James Webb Telescope. Olemme yhdessä eteenpäin, 2 askelta taaksepäin kohti keskipistettä. Lausu mulle täytesanoja, lauseita vailla alkua tai loppua. Tyhjyydelle vatsan täytettä, jotain muuta kuin ei mitään, ei halua kohdata mitään. Monokulttuuri vei mukanaan todellisuuden, tunteen, kunnes tullaan taas yhteen hetkeen. Loppuuko aikaa? Tellukselta lähtevä valonsäde saavuttaa Puna-Jeesuksen muutamassa miljardissa valovuodessa. Ja yhteys on hetken yhtään. Ja hän avaa uuden vodkapullon. Digitalisaatio viimeisillään, joka sivilisaatio muistelee sitä mikillä silmään. Digitalisaatio opettanut, ettei historia opeta. Lopeta. Life on upea, ole dopea, veli hopea. Aika kultaa nopeat lasit, yllätys, yllätys. On aika pudottaa pommeja, turtaa tunteet ja kohdata väsymys. Mä näen tilanteen näin, tripla 8 jäi museoon main. Nousee näet uusi ajatusmalli, hyvästi julman maailma soi kaivata takaisin. Seuraa uusi aika, joka ei voi olla näin sekaisin. Daivasin ihmismereen paatuneeseen, jotain kourin tuntuvaa kaiken sanottamisen jälkeen. Ruumiini meren pohjalla hapettomassa tilassa säilynyt suojeluohjelma esitteen vahingoittumattomana. Minä olen se, mikä sinä olet, mikäli olemme, mitä väitimme, tunnemme toisemme. Nostalgia täyttää pääni, se nitkuinen ääni. Maailma, jossa ihmisellä plääni ja paikka, niin kuin biitissä haikka. Laiska taikkajärjestystä ylläpitämässä, yhtä kaukana kuin mikä tahansa utopia. Ideat vähissä, toivottomuuteen tottumassa, valopäät hätävilkku päällä. Akusta virta loppu, tiku ja taku syönyt piuhat poikki, tyylimme oltiin täällä. Paskinta lajia, mut me ollaan vielä täällä. Paskinta lajia, kuka teidät piirsi? Paskinta lajia, teillä on ihmisen ääni. Paskinta lajia, kahvi nautit täällä. Paskinta lajia.